Hei, mihinkä sä oot menossa? Venemessuille! Joo, täällähän sitä ollaan messulla ja kassa päätä ja huomenna sitten alkaa veneen messut täällä Helsingissä. Ja täällä rupeaa pikkuhiljaa olemaan, niin kuin näkyy, niin tässä on jikiseinä, joka on aika pitkä. Aika pitkä. Tässä mitä vois heti näyttää, niin mitä on uutuuksia esimerkiksi, niin tässä on tämmösiä Veikin pelaakeeria. Tässä on vertikaalia, vertikaalihommiin, niin tämmösiä uutuuksia. Tämmöstä. Tässä valmistellaan ja huomenna rysähtää sitten homma käyntiin ja sieltä varmaan tuo Ollikin tänään tullu ajamaan Olli tänne. Siellä näkyy Jussi ja mutta ei tässä mitään. Jatketaan harjoituksia. Olli ajama, oletteko te? Morjens. Oletteko te Olli ajama? Minä se olen, meinaa olla pikkasen eksyksissä, kun Malta lähtee Helsinkiin, niin kyllähän sen tietää. Katoo sormenpäät ja itekin aina hukkuu välillä. Täällä ollaan. No mitenkäs Olli on valmistautunut, niin mitä se on luvassa sitten? No, sinä olet viikonlopun tässä. Aina kysytään, miksi joku toinen saa enemmän kalaa kuin toinen. Siihen mä aion kertoa vastauksia. Oikotietä onne ei oo. Kova harjoittelut, oikeat välineet ja sitten oikeat kalapaikat. Niistä mä kerron viikonlopun aikana. Ja alttata pelit on teillä sitten? On, tuohon rakentuu 4 metrin uittoallas ja sitten esityksiä tehdään tuolla isolla akvaariolla. Että kaikille luvataan kaikkea ja nuoret kalakingit, ne otetaan huomioon. Meillä on pikku lahjuksia mukana ja pääsee sitten höpöttelemään kalastuksen aiheesta. Siitä löytyy merimetsä vaaput, käsiin tehtyjä. Löytyy sitten Rapalan uuttuushaakiviehet, uusi malli tullut, tuommoinen sirppipyrstönen vaihdettava pyrstö on siinä. Ja sieltä löytyy muut kanssa, kaikki Rapalat ja siinä on tunki onkin, tuommoisia vaappuja, käsin tehty. Vuoden erävieheen on ollut tuo. Herkkupöydät eku jatkuu. On termosmukia löytyy. Sieltä löytyy uusia seikkerpaitsi haukikumeja ja vaikka minkälaista mallia on tullut. Semmosta. Löytyy kumeja kaikille. Joo, katsotaanpas, tuossa nyt tuo 8 sentin saira, niin pilikinässä nyt ei ole jasupiätä, huomenna tullut niitä jasupäätä, niin tavallisella mikrojikipiällä mennään. Mutta sillä kiinni uinti on, nyt tullut väristys, eli mitä minä monesti tien, millä minä olen saanut ne isommat ahvenet nappaamaan, niin väristys ja kahtokkeen sitä ello. Nyt piettää ihan paikalla, se elää silti pikku. Sitten kun tehdään näitä pikkunostoja, niin tässä näkyy nyt ropsotti, niin tuolla se, katsokkeepa nyt, niin mitenkä se tulee veessä, niin mitenkä se elää. Väristäpä oli pikkusen. Tuolla kun väristellä, niin tuo se on myrkkyä kuhalle, että se lyöpi siihen ja ahvenelle kanssa. Ja siinä näkyy tuon sairan herkkyys. Siinä on 17 sentin saira nyt siimanpiässä. Ja vaikka nyt tämä kala-allas on ensimmäisenä, siinä Olli näyttää sitten huomenna
mitenkä viehet, digit, spintupet, kaikki mahdollinen uipi ja digi. Sitten voi koitella sieltä löytyy niin valmiita testiä, millä voi sitten koitella, että mitenkä ne sairat ui. Jasu pystypiliikit kuhalle, toimii myös ahvenelle. Sitten löytyy jasun kaikki pilikkikelaat, vavaat. Alta löytyy lisse, tätä löytyy nämä uudet vaakamalliset systeemit. Sitten löytyy tieltä niin erilaisia ikiväitelmiä. Siinä on 8-senttistä sairoa löytyy, siimat. Sieltä löytyy sitten fishhunter-settejä. Spintupeet löytyy kaikki. Isot, pienet, hauelle, kuhalle, ahvenelle. Digiseinä. Tämähän on Suomen pisin digiseinä. Tämä olisiko siinä nyt semmonen 10-15 metriä pittuutta. Ja sieltä löytyy kaikki 17 sentin saira. Eräilähen testivoitteja sillä. Viime vuonna sain 2 kertaa yli 5 kilon kuha itsekin. Sitten pienemmät sairat. Pilikkimisen 8-senttiset, 5-senttiset ja 5-senttinenkin eräälähen testivoitteja 2017. Sitten Fishhunter TT löytyy siitä. Isommat, pienemmät, speedot. Sitten on tuossa Fishhuntereita, furiot. Ja siitä jatkuu sitten seinä eteenpäin. Sieltä löytyy rapalata ja jikipäitä ja kaikkea mahdollista. Elikkä tässä on sitten tämä kala-allas ja tiellä tosiaan, niin Olli Ojamoni vettää huomenna. Olli vettää sitten esityksiä ja Veikkaustoren osastolta löyvittään kumpikin minä ja Olli. Ja tiellä sitten vielä Olli näyttää, että mitenkä ne viehet uipi. Plus sitten vielä meidän osastolla oma allas ja siellä on kanssa esityksiä. Elikkä teillä on jasu, käännetyt uudet vavaat, siinä on käännetty kelaa, elikkä siitä sopakamme. Minkälaisen otteen ja näppärän otteen otettu, että nämä löytyy messulta, sitten löytyy kirpun ikivavaat, lisseen löytyy jasuvapoja, kirpun noita tasurivapoja, kirpun delfiinivavaat ja kehi on. VK Store. Peace the fit.